Ja nyt rupeen pakkailemaan, koska minä lähden nyt kämpille kello 15. Niin rupeen pakkaa ja sitten täti tykö käymään ja niin. Kyllä, pelasin tuossa MV:tä taas. Mä olen nyt tänään kaksi kertaa jo pelannut MV:tä. Tuota Modern Warfare 2019 peliä. Joo. Tartutan tätä peliä. Tätä mä olen nyt hakannut aika paljon tänään, mitä mä sanoin kaksi kertaa. Ajatellaan kaksi kertaa jo tänä päivänä. Ette tiedä, kuinka paljon unelmoja, että saisi 100 tilaa YouTubeen. Ai että, se olisi mukava saada. Mut te aina unsupatte minua, jos tulee liikaa videoita, niin heti täytyy unsupata. Pitäis paina sitä tilausnappula, eikä unsupaan nappula. No. Tuskin mä saan.
huonoa tilaa ja ikinä, kun ne vaan unsupatte meikäläistä. En saa unsupata. Että joo. Kaikki pelit ilmeisesti toi. Paitsi tuossa pöydällä on. Jos te ihmettelette, mikä tämä on, niin se on älykellon latuuri. En mä sit tarvinnut tätä vitsikirjaa. Eli aina kun mä olen äitillä, niin en voi, en ota tätä mukaan. Mä luen vaan tätä Kaukolassa sit. No, niin, Kaukolassa eli mun kämpillä. Luen vaan tätä vahingossa, noin. No, ei se mitään. Tätä mä tarvin tänään, tätä koronamaskia. Eihän muutkaan tubettaja julkaise heti videoita, niin mäkin voisin tehdä niin, että editoi ensiksi valmiiksi, sit
portaa julkaisua, että mä julkaisin. Mihin mä nyt? Niin laitoin. No. Mutta joo, tää video on nyt tässä, se on heippa. Ole. Sit mennä heippa. Voi muuttaa kaiken, oh yeah. Tää on Advanced Warfare. Voi muuttaa.